Kansainvälistä tunnelmaa oli Jyväskylässä elokuun 22. päivänä 1958 Jyväskylän 8 suurajojen starttipäivänä. Monin kansallisuustunnuksin suurine kilpailunumeroineen ja muinen värikkäinen varusteineen herättivät ralliautot kaupunkilaisissa ansaittua huomiota. Huoltoasemilla aherrettiin, olihan edessä kilpailu, jossa sattuma ei korjaa suurtakaan satoa. Miehen taito ja ajokin kunto ovat nyt kyseessä. Tällaista näki kameramme Esson asemalla pistäytyessään. Lukuisat mainokset loivat omaa väriään ja suuren kilpailun luonnetta paitsi autoihin, myös starttipaikalle ja ajoreitin varteen. Osa kilpailijoista antoi autoilleen viimeisen voitelun Golfin asemalla. Elokuisin päivän alkaessa hämärtyä illaksi oli Harjun juurella eloa. Starttihetki oli käsillä. Voittajia veikattiin. Ruotsin Erik ja Nils Karlssonia pidettiin vaarallisina, samoin Norjan Hans Ingeriä. Omista miehistämme uskottiin muun muassa Kalpalan veljeksiin. Sisäministeri Harras Kytän lippu hulmahti ja pari Eklund Leskisen Kokkomobil aloitti 1700 kilometrin taipaleen. Ja 2 minuutin väliajoin seurasivat kaikki 64 osanottajaa. Numerolla 5 nosti kytkintä ensimmäinen ruotsalaispari Erik Karlsson, Mario Pavoni. Numerolla 6 taivaltavat C.O. Bremer ja Juhani Lampi. Numero 8 Lundin Lundberg Ruotsista. Numeroa 36 ajavat Ruotsin Bertil Wiman ja Börje Nilsson. Kilpailulle antoi kantavuutta Neuvostoliiton joukkueen mukanaolo. Osallistuivathan venäläiset ensi kerran kansainvälisen ralliajoon. Joukkuetta johti Neuvostoliiton moottoriklubin presidentti Leonid Afanasjev. Ja tässä pari Peretov Konev matkalla suomalaiseen maisemaan. Lähtömerkki oli kilpailijoille samalla merkki ensimmäisen erikoiskokeen alkamisesta, sillä heti startin jälkeen jouduttiin suorittamaan Jyväskylän Harjun ylitse kilometrin pituinen ylä- ja alamäkikoe. Numero 20 Lyytikäinen Raunio en erikoiskokeensa alussa. Ja Resko ottamassa Wartburgillaan Harjun rinnettä. Venäläiset ajajat eivät pitäneet kiirettä. Verkkaalleen he nousivat Harjun laelle ja jarruja ahkerasti käytellen he laskettelivat sieltä alas, mutta hyvät sijoittautumiset eivät olleetkaan heidän määränään. He ottivat nämä suurajot lähinnä opintomatkana ja tärkeintä oli sen vuoksi päästä reitti loppuun. Harjun mäessä noterattiin ruotsalaiset ja norjalaiset kärkitiloille. Parhaiten selviytyi ruotsalaispari N ja G. Karlsson ajoajallaan 1.26,5. Parhaana suomalaisparina oli tässä vaiheessa Korpivaara Juurikkala saaden ajakseen 1.33,6, mikä oli 5. sija. Kilpailu oli samalla Ruotsi-Suomi maaottelua, jossa ruotsalaiset osoittautuvat jälleen pelottaviksi vastustajiksi. Miettinen, Leivo ja Panhard. Startti oli tapahtunut perjantain iltana ja lauantain aamuyössä olivat miehet jälleen Jyväskylässä Nukkumatin luona. Mutta takana oli jo noin 500 kilometrin ajo halki Keski-Suomen ja Savon maisemien. Neljän tunnin levon jälkeen Lahteen. Ensimmäinen kiritaival oli Kalhossa. Jyväskylästä lähdettäessä oli vahva ruotsalaisrintama jo niukasti murrettu kokeneiden rallimiestemme Kalpalan veljesten pudotettua ruotsalaisen veljesparin Nils ja Gunnar Karlssonin kärkitilalta. 64 autosta oli mukana vielä 52.
on Kiri taivalta. Mutta kun hätä on suuri, on apu lähellä. Filmaajien käytössä ollut Jeep auttoi ruotsalaiset nopeasti tien päälle ja takaisin taipaleelle. Vieraat ajoivat Sisä-Suomen kauniissa maisemissa ja vaikealla teillä tasaisesti, mutta varmasti. Heinolan kaupungin ja Jyrängön mahtavien siltojen kautta kävi tie edelleen Lahteen. Siinä venäläisiä Salpausselän kaupungissa ja Shellin asemalla. Ja Salpausselän mäkikaupunkiin kun tultiin, saatiin myös näyttää automiehen mäkitaitoa. Numero 68, Ulof ja Erik Nysteen Sitikallaan. Onni Vilkkaan Mersu Lahdenmäessä. Armeija marssii ja taistelee vatsallaan, sanotaan, ja tuota totuutta mukaillen saatetaan todeta näiden autojen taistelevan pisteestä Shellillä. Kameramme pistäytyi Lahden upouudella Shell-asemalla, missä autoja hoivattiin kilpailun edellyttämällä huolella ja nopeudella. Kalhun pikataipaleella olivat kärkisijästä taistelevat Kalpalamme ja Ruotsin Karsnyt ajaneet sekunnilleen saman ajan. Lahdessa voittivat ruotsalaiset meikäläisiä 3,1 sekunnilla ja Lahdesta pääkaupunkiin saavuttaessa oli suomalaisten etumatka vain 20,4 sekuntia. Pääkaupungissa auto toisensa jälkeen suoritti Union visitin Sofianlehdon Union asemalla. Edessä on vielä kovia koitoksia ensin rannikolla ja sitten jälleen Sisä-Suomen teillä. Lauantai, ajojen toinen päivä, on vasta sivuttanut puolivälintä. Helsingin eläintarha vaativine taitokokeneen. Numero 7. Toivonen, Vertanen ja Saab taitoaan näyttämässä. Numero 8. Ruotsin Lundin ja Lundberg urakkaansa suorittamassa.
Kalvola ja Virtanen, numero 12. Numero 18, Suvanto ja Järvi Doonaullaan. Peretto ja Konev Ossela parastaan panemassa. Lauantain kilpailujen toisen päivän hämärtyessä illaksi tekivät ajajat tuttavuutta Viljavan ja Vehmaan Varsinais-Suomen kanssa matkatessaan Suomen Turkuun. Tilmaus Jeep on tavoittanut venäläisen kilpailijan. Huolto- ja hengähdystaukoa Esson asemalla Turussa. Turun hippos. 3 kierrosta käsittäneet rata-ajot muodostuivat yhdeksi kilpailun vauhdikkaimmista ja jännittävimmistä vaiheista. Doonau-miehet pitivät kiirettä. Radalla Svennas, Oksanen, Ekblad. Ruotsin Volkswagen-joukkue. Autoon numero 38 kiiruhtuvat voitokkaasti ajaneet Kalpalan velit. Heidän starttinsa ei ollut aivan nopea, mutta radalla he ottivat vahingon takaisin. Kalpalat olivat saaneet jo aiemmin vakuuttavan etumatkan ruotsalaisiin, ja täällä he pystyvät sitä yhä lisäämään. Ja sitten ruotsalaiset merkit. Keskimmäinen Volvo numero 50 oli norjalaisparin ajokki, joka ajon monilla väliaika-asemilla sijoittui tulosluettelon kärkipäähän. Tässä vaiheessa saivat Ruotsin Carlsonit tunnustaa myös norjalaiset paremmakseen. Kärkitilalla olivat Turun jälkeen Kalpalamme, sitten norjalaiset ja kolmantena ruotsalaiset. Rannikolta reitti kääntyi jälleen Sisä-Suomeen päättyäkseen sunnuntain aamuna lähtöpisteeseensä Jyväskylään. Viimeinen tankkauspiste oli Jämsän TP-asemalla. Jyväskylään on vielä matkaa 60 kilometriä.
Kaupungin liepeillä ajettiin vielä yksi Kiritaival, jonka startti oli jyrkässä nousussa. Siinä Osmo ja Eino Kalpala viimeisellä Kiritaipaleellaan. Veljekset pitivät puolensa loppuun asti voittaen kilpailun. Ruotsin Carlssonit tulivat toiseksi ja norjalaispari kolmanneksi. Jyväskylä ja Jyväskylän loppukokeet meneillään. Viiden auton joukkueen käydyn Ruotsi-Suomi-maaottelun voitti Ruotsi meikäläisten ajettua autojaan tieltä, ruotsalaisten tultua puolestaan täysilukuisina perille. Lujaa kamppailu kolmen Pohjoismaan ajajien kesken ratkesi omien miestemme hyväksi. Osmo ja Eino Kalpala pääsivät kaikkiaan 28 erikoiskoetta käsittäneessä kilpailussa 5 kokeen jälkeen muutaman sekunnin johtoon ja pitivät Alfa Romeonsa kärjessä 1700 kilometrin pituisen kilpailun maaliin saakka. Ruotsalaiset Nils ja Gunnar Carlsson olivat Volvolla alituisena uhkana, ja vain muutaman sekunnin eroin olivat pikataipaleet päättyneet vuoroin sinivalkoisen, vuoroin sinikeltaisen veljesparin voittoon. Norjalaiset Hans Ingjer ja Björn Gundersen antoivat Volvolla lisäväriä, ja Alin oma oli heidänkin nimensä Kiritaipaleiden kärkipään luettelossa. Jyväskylän suurajot ovat osoittautuneet nimensä veroisiksi kansainvälisiksi kilpailuiksi, ja sen ohella on tämä tuhansien järvien ralli osoittanut laajoille piireille kansainvälisen automatkailun mahdollisuudet eri puolilla maatamme. Suoraan